Olen 17-vuotias seksuaalivähemmistön edustaja. Olen Onnin äiti, joka torui Onnia. Olen poika 11V. Olen juuri Hesaan muuttanut ja 63V. Olen äänekäs maalainen, erinäköinen tai ulkomaalaistaustainen. Olen psyykkisesti erittäin sairas ja päihderiippuvainen. Olen rajaton vihaaja, värieni pilaaja tai eläinrakkauteeni pakeneva ihminen. Enkä haluaisi pelätä minun tai muiden puolesta. Kun riippuvuus ja pahaolo eivät parane sokeudella tai ilkeillä puheilla. Minä koen olevani samassa junassa. Väärennetyt turva-asiat näyttävät oikeilta. Toinen aivastaa hajupommin käryyn ja kukaan ei nauranut taiteiden yönä. Kun sen miehen käsi nousi ylemmäs reidellä tai tarrasi ranteeseen tai tuuppasi päin tyttöystävääni. Kauneus ei ole kajoamisoikeutta. Tabujen sijaan loppupäivän eväät ostetaan taivaiden avaruuksissa. Tai kahvit seuraavalla pysäkillä, kun toimeentulotukipaperit seisovat Kelassa. Laupias rukkasen poimija partioi ja julkisen liikenteen aina vain suuremmat ikkunat päästävät läpi pidempiä jäähyväissuudelmia. Ja sitten kaikki loppu tapahtuu tai on tapahtumatta. Pidetään toisistamme huolta. Ja miksi kummeksua elämisen ääniä? Pitää uskaltaa sanoittaa enemmän kuin niellä sanojaan. Vain auki ratkoa. Sanojaan, mitään ei voi ratkaista, vain auki ratkoa. Ja hymyillä, hymyä, repeilevää hymyä. Tämä liike yhdistää eri tulokulmia, vaikkei tunnettaiskaan. Opitaan juoppojen avoimuus. Kerrataan käytöstavat. Koitetaan istua viereen kesken sättimistulvan. Pidetään toisistamme huolta. Puheen voimalla. Me kokeilemme.